Tervehdys kaikille, mun nimi on Anne ja tervetuloa katsomaan Lunan matkavlogia Neittävältä. Tule rakas, mennä! Emu päätti, että Lunalla alkaa kuntokuuri. Noni, mennä! Yle! Ei me takaisin sinne käännytä, me mennään eri reittiin. Nyt mennään, tule! Isäntä käveli reippaasti edellä. Nyt on laitettu Lunski kuntoilukuurille. Tuolla alhaalla se katteli pitkään aikaa, että ei käytä pakko nousta, mutta kyllä se nyt näin on, että mettälenkki on tarjolla Neittävällä. Kangasta riittää. Hyvä Lunski. Ei me isoa tietä lähetä. Hei tänne! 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 Yle! Yle, tule! Joo, sitäkin kautta varmaan pääsit. Tule tänne! Yle! Tänne! Hyvä! No niin. Mennäänkö me? Tule. Isäntä menee tuolla. Luna käveli hienosti koko reissun. Minkä mittainen matka se oli? Pikkusen piti siinä vähän korkeammassa rytteikössä auttaa Lunaa kantaa. Jaa. Kaupungissahan se ei suostu kävelemään pihalta pidemmälle. Se on varmaan älykkyyttä. Älykkyyttä? Niin. Ei kompi. Voiko se olla, että sit se pelkää liikennettä? Jos se ei kuule. Ei se tykkää siitä hihnasta. Sulla on semmonen ajatus. Niin, on tällainen vapaa koira. Onko se vapaa jengiä nyt? Sehän on tuolla kriisteissä. Aina halusi ottaa omia valintoja. Niin se pohti, että lähtisinkö seuraamaan vai lähtisinkö omille teille. Niinhän koirakouluttajatkin sanoo, että koiran pitää antaa itse päättää tehdä oikein, niin se on helpompi niin kuin kouluttaa, sitten hyvitellä oikein. Nei. Viimeinen mäki Lunski. Viimeinen mäki lähtee nyt. Onko tää Lunskin liikuntarapsa? Joo, me poimittiin eilen 2 sankkoa puolukkaa ja 0,5 litraa. Mitä? Ei niin. Joo. Täällä on mustikkaakin vielä.
Nythän olisi helppo poimia nuo mustikat, kun ei tule niitä oksia, kun on nuo lehdet tippunut. Niin. Hei Luna! Ei sinne! Me mentiin siitä kyllä. Tänne! Täällä! Täällä! Tänne! Rakas tänne! Me mentiin siitä. Joo, oli. Se kato haisto, että tuosta me mentiin. Lunalla on vähän kuulo, niin pitää katsoa, että minne se menee. Jos ei ehdi nähdä, että minne mennään, niin... Paina menemään sitä tietä ja kotiin. Niin, kyllä. Se ei ehtinyt nähdä, että mihin me mennään ja... Ei kuule, kun painelee. Se oli, eikö se ollut aika fiksu, jos se iso tietä lähti menemään kumminkin, että se ei lähtenyt mehtään jonnekin se. En tiedä, missä se olisi tapannut. Varmaan se ei tapannut. Joo. Yksi auto tuli vaan vastaan tuolla reikki. Silloin piti ottaa sylliä. Pääsee auto ohittaa. Joo. Tule. No, nyt me ollaan Neittävällä. Takaisin. Kylätalolla. Siin. Noin. Olitteko te kavereita? Olitteko te kavereita? Olitteko te kavereita? Älä syö niitä sieniä. Luna ei nyt niin Samposta välittänyt, mutta vieraita hän halusi kovasti viihdyttää. Luna kiittää kaikkia katsojia ja tietenkin toivoo, että tälle videolle laitetaan tykkäystä ja kanava tilaukseen. Hei hei!